vlogia näin aamusta. Onko sä tosissaan? Tämmönen studio mennyt saatiin aika. Tsekataanko? Mäpä yritän nyt, niin pääsee vauhtiin. Vähän niinku normaalisti vaan puhuttais, niin siinähän se meni. Niin, joo. Joo. Noniin. Täällä on Joona ja tällä kertaa meillä on myös mukana Jani täältä Skypeen kautta. Jani, sanoppa pienet terveiset tuonne kameraan. Mitä mimmit, mitä kuuluu? Täältä laittaa horroksesta. Pitkästä aikaa. Meillä on 23. päivä helmikuuta nuo Tampereen kisat ja homman nimi olisi nyt ainakin aluksi se, että me tarvittaisiin lisää ehdottomasti noita osallistujia. Mä en nyt muista paljon niitä osallistujia oli, taisi olla jotain, olisiko ollut tyyliin 6-8, mutta sillä ei vielä paljon tee mitään. Eli siellä on vielä paljon semmoisia jätkiä, mitä mä oon kahtanut, että ei ole osallistunut, niin kaikki lopukki vaan osallistuu siihen ja saadaan hyvät kisat, niin me nyt tässä vlogissa Janin kanssa vähän puhutaan näistä aiemmistakin kisoista, ylipäätään Tampereen kisoista. Jani, mitkä oli sun mielestä, sanotaanko parhaimmat Tampereen peivikisat? No olihan ne ensimmäiset kisat, en mä tiedä, se siitä, että ne oli just ne ensimmäiset kisat, vaan todella paljon jätkiä ja ehkä osasimme nyt odottaa, että Eetu meni voittaa sen, mutta sitten taas olihan siellä aika tiukkiakin taistoja. Siinä oli jotain sitä tekemisen meinienkiä, mutta nyt kun ollaan menty vähän niin tähän, olihan ne toisetkin kisat ihan jees, mutta jotenkin vaan tuntuu, että ei vaan toimi sillä lailla kuin aikana vuonna. Et en tiedä, ehkä se on se jätkien puutos tai en osaa kyllä sanoa. Niin, tai sitten se on vaan yksinkertaisesti tuomaritten tasolla tai jotain muuta. Niin, se on selvä asia. Niin. Joo, on samaa mieltä, että eka vuosi oli hyvä. Just niin kuin, jotenkin silloin oli niin paljon enemmän kilpailijoita. Silloin oli paljon niitä jätkiä, jotka ei enää vei, vaan mitä siellä nyt oli. Siellä oli Aleksi ja Timo oli ainakin Ylöjärveltä ja Jussi Poikaa ja jätkän kaveri tää Makke, joka on toiminut meillä DJ:nä parikin kissaa. Siellä oli oikeesti hirveänä jätkä. Mä en enää edes muista niitä kaikkea, mutta mulla on se video, siitähän sen näkee periaatteessa, jos kahtoo. Nyt on jotenkin ekasta vuodesta niin tämä ilmaveidi buumi niin sanotusti vähän laskenut, että täällä Laitilassakin päin niin ei tulla enää pikkupojat moikkaa eikä mitään. Et se on, eikä ennen oli niin, että koulun välitunnellakin veivattiin ja tälleen, mutta kyllä se on vähän jäänyt, että niin. Tuntuu, että koko Euroopasta, Ruotsia ja Sveitsiä ja nämä, niin on vähän niin kuin jäänyt tämä. Ei ole esimerkiksi legendaarista Rasmus Perssoniakaan nähnyt muuta kuin Facebookissa, mutta ei mitenkään niin kuin baby-puolella sitten taas. Niin itse haluan myös kiittää Oxdogia, Marko Sompaa, kun Excel ilmoitti, että ei ole enää sponsorointia, niin totta kai heti ilmoitti Sompalle. Se on alusta lähtien tai silloin kun itse pääsin joskus vuonna nakkia Papu pääsin Exceliin, niin silloin oli Sompa silloin riveissä, niin pääsin hänen kauttaan ja se on tosi hienoa, että päästä nyt uudella mailamerkille vähän niin saada. En tiedä, voi tulla jotenkin jotain uutta, en tiedä. Itse tykkäisin todella, jos Oxford saisi jonkun babylavan kehitettyä. Semmoinen se on. Näyttää aika rääkätöltä, mutta ei siihen oikein parempaan nyt ainakaan, mitä mä en saanut, että mitä mun kuppitaidolla, niin kyllä. Sehän näyttää kuitenkin siltä, että sillä onnistuu. Onko siinä vähän niinku, tiedät, megatähki saa se jännä koukkutside, mitä siellä on tekemästä. Onko siinä semmonen? Ei ole koukku, mä en itse siihen, että yritin jotenkin saada sitä vanhaa tuntumaa siihen, mutta mä en tiedä kuinka iso kuppi tässä on. Voi näyttää aika isolta tästä kuvakulmasta. Taas tulee tämä legendaarinen, että kuinka iso kuppu sinulla on, mutta eihän sillä ole vittuakaan väliä.
antaa mennä vaan, mutta hän vuoden kausi tai se tämä niin on niin periaatteessa niin puukattu jo. Eli mä en tiedä mitä se käytännössä tarkoittaa, mutta vähän luulisin, että ei ainakaan tänä vuonna vielä, koska siinä lavan kehittelyssä, totta kai lapa voi kehitellä koska vaan, mutta siinä kun se tulee suoraan markkinoille, kun sitä tehdään tehtaalla, niin se on aivan eri juttu. Että niin, totta kai lapa voi kehitellä, mutta sen teko ja markkinoille vienti, niin se on etenkin markkinoille vienti todella haastava projekti. Ja onko tokko vielä se on vielä uusi merkki, niin totta kai onko oikein paljon käyttäjiä ja tälläin, mutta onhan se uudelle merkille niin todella haastava, että ruvetaan tekemään tällaista niin sanottua erikoislapaa, kuten Excelillä on Megatähkeä Salmingilla on Hyperzetatelmä, niin... Niin, siis ihan vaan sellainen nopea muistutus, että me Janin kanssa vielä yritetään niitä Tampereen kisojen sääntöjä saada niin jotenkin ehkä muokattua kuitenkin niin, että siinä olisi vähän niin kuin vielä jotain lisää mielenkiintoa tuossa hommassa, että me ei tässä videossa vielä saada niitä aikaan, mutta tämä on nyt lähinnä tällainen muistutus, että alkakaa pikkuhiljaa ilmoittautumaan kisoihin ja jos teillä on jotain kysyttävää, niin lähettäkää mulle yksityisviestejä vaikka tälle Team Oxydog-kanavalle, niin sitten niin voi parhaamme mukaan siihen esteen vastaillaan tällä tavalla, että me tehdään parhaamme, että me saataisiin edes jotain vähän niin kuin erilaista tähän aikaan, että muistakaapa sinne ilmoittaa, että varmaan tulee sitten jossain muussa blogissa, kun ollaan keksitty jotain sääntöjä, niin kerrotaan sitten siitä enemmän, että saa heittää tietenkin jotain omia ajatuksia tai ehdotuksia ja hyviä ideoita muutenkin sitten kommentteihin tai sitten vaikka yksityisviesteillä, että eipä siinä. Joo. Mitäs me sitten? Jani. Kuuleeko sä mun? Mä saat äkkiä yhden puhelun. Joo, ihan rauhassa. Eihän tuo kamera tosiaan vaan kuvaa, että ei sen puhuta. Mistä me vielä puhutaan? Ei kuulu mitään. Eikö? Elää vihti. Ei kuulu. Voitte mä rakastan näitä laitteita. Promokuvat tullaan varmaan ottamaan täällä Laitilla todella laadukkaassa kuvapaikassa studiotarjossa. Ei pari yksittäiskuvaa, pari yhteiskuvaa ja sen jälkeen sen jälkeen varmaan nettiä jakoa, mutta mitä mä en ole suunnitellut, niin sit kun ollaan saanut mahdollisuus nyt tästä pyörimään, niin nettisivut olisi aika kova sana, mihin tulisi vähän tietoa ja tällä ja olisi sit niinku esimerkiksi keikkapyynnöt olisi erikseen, että siellä oli sitten, että mihin kaikkiin meidät voi pyytää polttareista sun muihin. Niin. Jani, niin tosiaan mä mietin, että olisiko se meidän eka video nyt sellainen NS-promo, tai siis sellainen tavallaan, se ei ole välttämättä niinku sellainen järkeä 3 minuuttia tai vähän yli sellaisia nerukalla no V-videot, vaan se on ehkä tyyli 2 minuutin sellainen promo-video. Sitten tehdään ne näyttävä kipaile ja vähän niinku, totta kai siinäkin on niinku veiviä, mutta se niinku vähän niinku näyttää, että joo tästä lähtee ja tällä tavalla. Niin. Ja sitten vasta sen jälkeen varmaan tulisi niinku kunnon videota. Ja ainakin se on varma, että se promovideo tehdään viimeistään ennen niitä Tampereen kisoja, mutta musta tuntuu, että se saatetaan aikaisemminkin saada tehtyä, koska silloin kun on Tampereen kisat, ennen sitä saattaisi voida kuvata sitä niinku varsinaista videota. Niin. Meillä on vaikka mitä musiikkeja on ainakin, meikällä on nyt aivan hirveänä tällä hetkellä valmiina. On kaikkea hyviä rockia, teknobiiseitä, niistä vaan valihte, että mulla parikin on mielessä videosta ihan niinku idea päässä valmiiksi, minkälainen se voisi suurin piirtein olla. Ja tällä tavalla. Yleinen toive on ollut se, että me tehdään tutoriaalivideo. Siitähän ollaan puhuttukin. Niin tehdään just tuollaisessa studiotilassa ainakin ihan wave-tutoriaali, ihan niinku basicista lähtee. En tiedä, ei varmaan keretä kuvata ihan niitä monimutkaisempia, niinku, niitä erittäin haastavia niinku aloittelijoille semmoista, että aloitetaan ihan näistä perustempuista. Niin mun mielestä mitä itse muistaa omat wave-ajat, niin sit kun oppi sitten basic-systeemit, Adersoundit sun muut, niin sit kun sä näit netissä kun
vaikean tempun, niin kyllä sinne meni se ei nyt ihan, no melkein kuukausi meni, että sä harjoittelit sen, niin niin ei nyt ihan, kun sä basicit nuo osaat, niin sä tajuat se idea, miten ne niinku temput yhdistetään ja näin, niin niin pitäisi olla sinänsä ihan. Näin jo. Ja tutoriaalihan on ihan niinku sitten englannin kielellä tällä tavalla. Musta tuntuu, että me joutaa vängellä parille tempulle keksimään täysin uusi nimi, koska kaikilla ei ole mitään niinku varsinaista nimeä. Niin, jos muistan menemään vanhan Veivideon täältä Veivari 27 ja Villeltä, niin siellä oli vaikka mitä kakkapökäleitä ja mitä nimiä siellä oli. Joo. Mullahan se mikä old mikä Jorro Times in Finland tai jotain siinä näkyy aika kattavasti näitä niiden hyviä temppunimiä, tai mä ainakin pari pistin siihen. Joo, että ehkä se ihan nyt toimittaisi, jos se pitäisi olla suunnattu myös kaikenkielisille, niin joutaa vissiin pari temppua keksimään ihan itse se nimi. Yrittää joku järkevä logiikka se keksiä, miksi se olisi tämän niminä tällä tavalla, mutta toivottavasti kaikille vaan onnistuu se, että sitten pari vissiin Janen kanssa sitten nimetä, että ettei tullut englanniksi mitään crap, poop tai mitään tällaista. Niin, nimenomaan. Ihan samat nimet keksitään. Niin. Pitkään aikaan mitte. Niin, joo. Että nyt kun meillä on hyvät värkikki, justiin kamerakin on järkevän kokonaan tällä tavalla. Me ollaan niissäkin oltu siinä viime videossa vähän myöhässä, vai oliko vielä silloin, että YouTube tuki semmoisia isompia videoita? En ole varma, mutta kuitenkin, että silloin kun me tehtiin ne meidän ekat videot, silloinhan YouTube ei voinut vielä tehdä edes tommosia HD-videoita. Että nyt on kuitenkin uudet ajat ja pitää olla uudemmat kamerat. No nyt on uudempi kamera ja nyt on myös uudet ajat, että nyt vaan tarvitaan niitä uusia videoitakin sitten vielä. Niin, joo. Mutta kyllä sieltä tulee kyllä videota, että ei mitään jätkät, että älkää hätääntykö. Mä oon aika varma, että nyt kun aletaan tekemään videota ja tuutte vielä yllättämään, me yritetään tosissaan tehdä niistä siis laadukkaan näköisiä, niin toivon mukaan on sellaisia videoita, että myös ulkomaalaiset löytää ne ja tällä tavalla. Ja muutenkin sitten, totta kai meidänkin täytyy Janin kanssa vähän vielä petrata ennen kuin reenata, että miten sitä palloa nyt pyöritettiinkään. Ja niin. Varmasti tuutte pitämään kuitenkin, että minkälaista settiä tulee ja yritetään tehdä sellaisia ihan niin kuin tosissaan hyvännäköisiä videoita ja toivotaan, että vanhat innostus, uudet innostus ja ylipäätään ihmiset löytäisi lisää tätä lajia, että se on oikeastaan nyt sellainen pikkuinen tehtävä, että nyt niin nostetaan takaisin vähän tätä lajia niin kuin ylös maankamaralle, niin kuin se oli joskus parhaimmillaan 2009-2010-luvulla. Niin. Itse muistan silloin 2008-2009, niin silloin oli keikkoja aika paljon. Joka viikko oli vähintään 3 keikkaa aina eri kesälehdessä tällä. Ja niin. Itekin vähän haaveilla sillä lailla, että esimerkiksi meidän tämä Team Moxdog, niin, niin nyt kun molemmilla autot, tai no vaikka samalla kimppakyydillä mentäisiin ihan mihin vaan, niin olisi tällainen keikkaa. Mun mielestä mä en ole pitkä aikaa nyt, tai en ole pitkä aikaa vetänyt keikkaa. Olen ollut periaatteessa, tai viime kesänä oli kesälomalla, en ottanut yhtään keikkaa vastaan, mutta nyt taas olisi semmoinen, että olisi hieno päästä taas ihan rundaamaan pitkin Suomeen ja vähän niinku veivailemaan sinne. Nyt kun uusi talli ja kaikki, niin olisi niinku vielä mielenkiintoisempaa mennä sitten kaikkiin eri tapahtumiin. Niin. Joo, eli tässä siis tällä kertaa tämmöistä settiä. Ja seuraavassa vlogissa sitten Janin kanssa puhutaan vähän näistä vanhoista ajoista ja tällä tavalla vähän kerrataan, miten meillä lähti tää homma käyntiin ja tällä tavalla, että se on moro. Morjes!